Ai siis FIVA valvoo työeläkelaitoksia? Häh? Näin on. Finanssivalvonta, eli FIVA, valvoo, että työeläkelaitokset toimii lakien ja muiden niitä koskevien normien mukaisesti. Meidän tehtävänä FIVassa on varmistaa, että järjestelmä pysyy vakaana ja luotettavana kaikkien nykyisten ja tulevien eläkkeensaajien hyväksi. Valvottavia on muuten yllättävän monta. FIVA valvoo yksityisen puolen työeläkkeitä hoitavia työeläkeyhtiöitä, eläkekassoja ja eläkesäätiöitä sekä julkisen puolen työeläkkeitä hoitavaa Kevaa. Niiden lisäksi FIVA valvoo vielä valtion eläkerahastoa, kirkon eläkerahastoa, MELAa eli maatalousyrittäjien eläkelaitosta ja merimieseläkekassaa. Valvonta tarkoittaa, että FIVA seuraa jatkuvasti työeläkelaitosten toimintaa. FIVA saa niiltä raportteja, arvioi riskejä ja seuraa, että hallinto on kunnossa. Jos toiminnassa havaitaan puutteita, niin FIVA voi tehdä työeläkelaitokseen tarkastuksen paikan päällä ja määrätä seuraamuksia. Vaikka valvontatyö tapahtuu monen näkökulmasta kulissien takana, niin sillä on yhteiskunnallista merkitystä. FIVAn toiminta auttaa varmistamaan, että työeläkejärjestelmä toimii niin kuin kuuluu ja vakuutettujen edut on turvattu.